mystiikkaa perussa. Nyt se ei sitä tavarukka. Ei se sammolla. Mitä yritti? Oi vittu, nyt se vaan pätkii. Nyt se vaan pätkii. Voidaan se järjestää. Ja ei taas. Ei se sammolla. Se vaan pätkii nyt. Joo. Nyt se saa. Ei sammolla. Mahalihasreeniä. Tässä kohtaa. Niin no. Miten vittu? Ihan vittu hitaasti. Mihinkään ei koske kyllä. En mä ymmä. Ei oo pihoja missään. Ei oo kyllä mitään. Tää on katkaisija, mutta kato tohon eri lappuun. Se on tonne ja näissä ei oo mitään. Onks se sitten siinä? No niin. Katso, tässä. Se on saatana siinä. Ei oo, ei se tässä. Tässä ei voi yhtään mitään. Katsopa. Niin, no ei se edes koske siihen. Sitten kun itse nousee tälleen, niin alkaa tapahtuu kummi. Kato. Mä menen sentin taakse tai eteenpäin. Mitä vittu? Olutaan. Pidä ostaa puhuja. Joo.